No niin, käytimme viemärin avainta. Menemme sisälle, Tellu hyppää konsolin päälle, Tellu on konsolin päällä, Tellu pysyy konsolin päällä ja maali! No ei tullu. Noni, okei. Okay. Ei helvetti, torakoita! Ui, näittekö te mikä väistöliike? Nyt me jätin jumia, nyt me väistöliike oli ihan turha. Koska jäimme Kyllä, Tellu on samaa mieltä, Tellu on täsmälleen samaa mieltä. Ja täällä on onneksi First Aid Kid, mut en näe sitä, koska Tellun persi on tiellä ja nyt meitä purtiin. Voi ei, siis ei tosielämässä, vaan Harry Mason ja Nilkkaan. Musta pitäisi tulla urheiluselosta ja... Ja kolme torakkaa tuolla, ei helvetti. Pahimmat pirulaiset seuraavat meitä vaikka maailman ääriin. Olisiko tässä... Kyllä! Maan pinnalla! Ei, emme olekaan, voi... Arg! Ei voi mitään. Siis mä en tykkää... tällaisista kentistä, jotka täytyy, no niin, pimeää vihollisi hyppää joka paikasta, sulla ei oo mitään health-juttuja, tossa löytyy itse asiassa health-juttuja, no niin, loistavaa. Onneksi kävin katsomassa. Ja tän, siis tän suorakentän salaisuus on se, että sun pitää vaan jatkaa juoksemista. Ai! Paraskin puhuja minä. Jatkakaa juoksemista, lapset. Muistakaa aina, kun ne tekee tollaset noin lizardmenit, ne aina hyppää sieltä kans alas. Ai. Ei näköjään hyppääkään. Mä johdan teet taas harhaa, lapset. Älkää kuunnelko mitä Silent Zeta sanoo. Se Silent Zeta ei tiedä, mistä hän puhuu. Silent Nalle, hän kuule tietää, jos hän olisi nyt täällä, niin... Kyllä kuule tietäisi, mistä puhuis. Apua. Täällä on verta. Ja tämän paikan salaisuus on se, pitää vaan juosta ihan koko ajan. Ja sieltä näköjään hyppäsi joku lizardman katosta alas. Kyllä, pitää vaan juosta, juoskaa. Älkää välittäkö, vaikka Harry Mason hengästyy, hän jaksaa juosta. Ja nurkan takaa jostain kohti pitäisi hypätä tollasii... Tutoreita, demonisia sellaisia, eli oranssivärisiä, koska tiedämme, että oranssi on demonin väri. Ja tuolla näyttäisi olevan health drinkki. Kyllä! Oh yeah. Ja sit löytyy... No, pikselitarkka... Ei! Torakka! Luokse Harry Mason, älä anna niiden nakertaa sinun... Ihania... Eiku mitä? Siis... Perhana. Ai sieltä Lizard meni tossa ihan. Herran jumala, tää on ihan tällaista. Apua. Tuota sit takaa ajoo tää koko peli. Ei! Mä oon tossa arrettu. Yksi tutori, kolme torakkaa. It's locked! Miksei se... Äsken käytetty se... Voi perhana, meni taas väärään. Ei... Oh yeah. Onneksi ne ei osaa tulla ovien läpi. Ja tästä pitää vaan juosta, juokse. Paniikki. Panikki iskee Harry Mason. Mitä teet? Otat health drinkin. Hyvä. Oi ei. Apua. Oliko tää kohta? Ei. Onko? Eikö? Joo, tää taitaa olla tämä kohta.
Eiku ei ollutkaan vielä. Se kohta tulee kohta. Kohta tulee kohta. No joo. Anteeks, mä oon tyhmä. Siinä on random lihamössöä. Tai sitten mehukattia. Okei, elikkä meillä on sopivasti healthia. Elikkä pitää mennä tähän, polvistua ja katsoa, että... Mist Harry tietää, että se on sewer exit key? Tiedätkö, no ei tietäkään. Otetaan se. No sitten... Oi ei. It's a trap! Mut se on aika huono ansa, koska ne viholliset on ihan piru hitaita. Joten me päästään juoksemaan umpikujaan. Koska olemme hyviä. Se on hyvä, että Harry Masonilla toi niinku tärkeysjärjestys, että hän ampuu sen niinku viimeisen sieltä. Eikä sitä, joka on häntä lähimpänä. Noni. Piru lauta. Ei hitto. Oh, joo, ihan viimeisiä viedään. Kato, I'm Polen! No se meni matalaksi. Toi yksi meni matalaksi, nonni. Huomatkaa lapset, että aina kun... Että... Hyväkin suunnitelma voi mennä niinku... Tai... Mennä perseelle ja se voi sitten taas onnistua sen takia, kun se uhri on tarpeeksi tyhmä. Et se juoksee itse umpikujaa. Ai. Herranjumala, mitä toi yksi sai mut... Tuohon. Noni, ja sit mä oon pakko juosta taas... Tonne... Tikapuiden luo. Tää pitäisi tulla ihan helvetisti Lizard menee meidän kimppuun. Mä en sit tiedä mikä niiden oikee nimi on. Mä oon kutsun niitä Lizard meneiksi. Koska ne ovat liskoja. Ovat liskomiehiä. Tai naisia. Uskon, että miehiä, koska... Mitä vittuu? Mitä ääni oli? Oh, ja Lizard menee ihan saatanasti. Tuli perjään, päästäkää minun! Odotan, noni, fiu. Siin se oli. Okei, ja oi! Ai siinä on tallennuspaikka, no. On sekin ihan kiva. Eikö olekin, koska tallentaminen on kivaa, koska sitten tietää, että jos menee pirseilleen, niin sitten on kivaa. Niin et voi jatkaa taas siitä, mihin jäi. Eikö niin, lapset? Miksi mä kutsun teitä lapsiksi? No, suuri osa mun suppajista on vissiin mua nuorempia, mutta silti. Nuurempia. Okei, ja... Toiks nyt se cutscene, jonka mä muistan? Ei tullu. Ja. Ja tossa oli joku juttu, mut sitä ei saa mitenkään tuolta. Ootteko tänään random faktan? Ei kun meillä ei oo vielä karttaa. Kohta tulee kartta, näytän sitten random asian. Onko niin random ja tyhmä, ettei mitään rajaa, mutta silti! Niin, käydä. Täältä pitää käydä, et saa noita tavaroita. Esimerkiksi handgun bulletsit, jota meillä on aivan liikaa. Ja. Hunting rifle ammo. Ja first aid kit. Okei. Jatkuu. Elikkä siis... Tuolla taisi olla kartta. Kyllä. Kyllä, South Park on Silent Hillissä. Olemme South Parkin luona. Kyllä. Annie's Bar. Weaver Street. Noni, loistava. Tosiaankin jatkamme tästä tietä alaspäin, eteenpäin.
jonnekin päin, kumminkin eteenpäin. Joo. Miksi juoksin Aerodactylia päin? Odotas. Niin mä väärin muistan, että jotta mä saisin hyvän arvosanan tästä pelistä, niin mun pitää mennä tonne kylälleen siihen vähän hillua. Kun muista... mitä? Ai se on... se on vihollinen. Mä ihmettä, mikä ihme se oli. Toi majakka on sellainen, että kun pitäis mennä majakalle, niin... hetki, mitä? Niin, mä muistan, kun mä ekan kerran pelasin tän pelin läpi, niin... mä en käynyt täällä yhtään niinku kattomassa asioita. Et mä vaan niinku... menin suoraan sinne, minne piti mennä. Ja sit mult... skippaantuu yksi tärkeä osio tästä pelistä, mikä tarkoitti sitä, että mä sain bad endingin. Ja se ei ollut kauhean kivaa, kun se otti... The door is jammed. It's locked, okei. Okay. Meidän pitää mennä sitten tuohon kolmoseen. Noni, päästi sisään. Please stop molesting me! Oi sen ees kauniisti. Are you okay? Yeah, I guess so. But I'm beat. I thought I was a goner there. So how'd it go? Did you find a way out? No, not yet. How about you? Zip. Zip? Mitä? But it's too soon to give up. This craziness can't go on forever. The military rescue squad should be here any time now. Yeah. If they come through the town, we're home free. I hope so. I better get going. This isn't the time to stand around flapping our gums. Flapping our gums. Do you know a girl called Alessa? No. Että toi... Kaufman, se on vähän niinku toi... Sit tuli jotenkin mieleen ulkonäöllisesti toi G-Man. Tosta Half-Lifeista. Oi! Näeks mä vaan? En näe! Health drink on the house. It's full. Looks like it's full of stuff. Kaufman key. Receipt. Okei. Okay. Oliks niin, et saiks tästä ton... Tossa on toi. Ei, miss... Muistaisin, että täältä sai biljardimaila aseeks. Saatan myös muistaa ihan väärin. Mä muistan, että tää osio tässä pelissä oli hauska, koska tässä olisi sellainen, niin kuin, tässä olisi sellainen kohta, niin kuin sellainen, joka ei liity tähän tarinaan juuri mitenkään, mutta se on niin kuin sellainen mielenkiintoinen, että se niin kuin koko tuollaista ns. Palapeliä tai sellaista. Se ei ole ihan puzzle, mut. Joo, mä epäilen, että tämän läpipelun kannalta ja teidän kannalta olisi ehkä ihan parhainta, että mä lopetan nyt tämän pelisession. Tähän, koska mä alan ole hieman väsynyt ja tää juttu ei luista niin hyvin kuin... Ehkä jatkan illemmalla. Näihin kuvia. Näihin tunnemmin.